Ja tultiin nyt asenteella kovaa. Darts-mestarit, kultaa pokkaa, keskittyneisyys. Voiton tahto mukana, me ei pyydetä, oma peräisyys on kunniaa. Tähtäily tinkissä me valloitetaan, muut perässä meitä seuraa. Torstai-päivä tarkoittaa tupla ykköstä. Minun nimeni on Mikko Seppälä ja kaverina Hannu Lehtinen. Moro Hannu. Morjesta kaikille, aurinkoista päivää Hämeenlinnasta. Katsotaan, mitä mielenkiintoista tänään saadaan päähämme. Joo, tänään on ehkä enemmän tällainen niin kuin kisaformaattijakso. Että monista asioista ollaan puhuttu valmentautumisista, ollaan puhuttu treenaamista, kaikesta, mutta nyt ehkä siitä kisaformaatista ja kisaviikonlopuista, niin jutellaan niistä tänään jossain vaiheessa lähetyksen loppupuolella vähän enemmänkin. Joo, puidaan vähän niitä, kaikennäköistä mielenkiintoista tapahtuu ja on tapahtunut. Ja eiköhän niistä jotain saada aikaiseksi. Toki perinteiset nostot ja katsaus tulevaan varmaan tehdään, mutta katsellaan mitä tänään syntyy. Tehdään ehdottomasti näin. Hei, viime viikonloppuna oli sille semisti aika rauhallinen viikonloppu kotimaisessa dartsissa, jos mennään niin kuin tuosta Tampereesta etelään, mutta sitten kun lähdetään Tampereesta pohjoiseen, niin siellä sattui ja tapahtui ja oli siis Lapland Open number 3 lisenssitön kilpailu. Ei ranking-pisteet, ei mitään, mutta järjettömän paljon porukkaa lauteilla. Joo, tuli seurailtua ja kisaformaatti mielenkiintoinen ja ihan ulkomaita myöten saatu edustajia. Että toki sijainti on sellainen, että tuolta Pohjois-Ruotsista ja Pohjois-Norjasta varmaan pääsee aika helpostikin kyseiseen sijaintiin. Ja taisi olla vielä ihan logistiikkapalveluakin järjestetty siellä niin kuin erinäisistä kohteista kisapaikoille. Että mielenkiintoinen kattaus. Joo, mä kanssa seurasin mielenkiinnolla ja mä tykkäsin tästä nimenomaan tästä heidän formaatista, millä siellä vedettiin, että siinä oli sitä Johan Engströmin mainitsemaa ruotsalaisuutta käytetty tässä peliformaatissa. Pureudutaan siihen tarkemmin myöhemmin, mutta siellä ehkä voisi sanoa, että Lapland Openissa niin ei välttämättä se kaikkein niin kuin suurin ennakkosuosikki sitä viimeistä tuplaa ottanut ja siitä reilu tonni, mitä oli 1,5 tonnia rahaa laariin. Niin. Joo, kyllä siellä varmaan oli iloinen henkilö pääkisan päättyessä, että olihan toi aika lailla kova potti voittajalle tällä kertaa. Tai toki siis palkintosijat kaiken kaikkiaan, että ei pelkästään tuo pääsarja. Että. Siis Tonyhan heitti hyvin, eli se kisa voitti Raja DC:n, Toni Alanentalo voitti Laurilan Janin sitten finaalissa 5-3 ja hyvä tasoinen finaali, molempien keskarit yli 80, sieltä löytyy 15 puikkosta, 12 puikkosta, 16 puikkosta, legiäkin, että kyllä se niin kuin kovaa on herrat mennyt. 8 legiä, 21 minuuttia kesti vaan matsi, että siinä on mielessä suomalaisen statuksella niin tosi hyvä matsi. On kyllä tuupattu ihan huolella menemään ja tiukkaa oli alusta loppuun asti, että mielenkiintoinen finaali tuli seurailtua ja se kuuluisa hullu ruottalainen nyt se sitten pokkasi ton potin tuolla tällä kertaa. Hullu ruottalainen. Se on hänen lempinimensä. Ihan kaikki tuntee Toni Alanentalo nimellä hullu ruottalainen. Hän itsestäänkin taitaa käyttää tätä. Okei. En olisi ihan heti keksinyt tätä stage namea hänelle. Mä ajattelin, että tässä viitataan jotenkin tähän Wilhelmsen Christianin, joka on hävinnyt Laurilalle semifinaalin mies, jonka en tunnistanut. Mutta joo, hyvin oli porukkaa lauteilla tosissaan siellä, että avoimessa sarjassa yli 100 heittäjää. Joo, 101 tasan tarkkaa ja kyllähän se aika komea määrä on ja ennen kaikkea tuo kisaformaatti oli kyllä tosi siisti että
kaikki samoille lauteille ensin alkuun ja sitten karsiutuneista pelaajista, jotka ei siinä pääsarjassa jatkoon päässyt, niin heistä muodostuikin sitten se B-sarja. Että hyvin mielenkiintoinen konsepti ja tätä toivon ehdottomasti lisää. Kyllä. Ennen kuin lähdetään pureksimaan näitä erinäisiä formaatteja, niin käydään ottaa meidän pelaajanostot tähän väliin ja puhutaan sitten formaateista ja ehkä vähän kisailustakin. Joo, näin me tehdään. Mä annan sulle kunnian aloittaa tänään. Okei. Mä on saanut tämän vinkin D1 kuulijalta. Oli hyvä vinkki ja se mikä tässä on hyvä, niin tätä kautta pääsi selville vähän niin kuin pelaajasta tarkemmin, niin kyseessä on 14-vuotias heittäjä. Noniin. Heittänyt vuoden, ettei sen kauempaa kuitenkaan ole heittänyt vielä tätä tikkaa. No joo, eilen ei onnistunut voittamaan Niemisen Turkkaa, kun Turkka heitti 97,3 keskarilla. Aivan. Siihen hän ei pystynyt sitten, että Turkka voitti hänet semifinaalissa. Paino eilen viikkokisassa 16, 18 ja 19 puikkoset, kokonaiskeskarilla 58,2. Maanantaina sieltä 3-4 viikkokisassa kokonaiskeskarilla 57,29. Viime perjantaina viikkokisa voitto, kisakeskarilla 64,55 ja illan aikana ei yhtään peli alle 60 keskarilla. Tässä on niin kuin junioripelaajalla aika kovaa tekemistä, ettenkö sanoisi. Me mennään, yllätys, Suomen Poriin ja sieltä Santeri Pajamäki. No niin. Tämä on mielenkiintoinen kaveri ja tosiaan 3. sija siellä melko kovassa seurassa että joo, olihan toi ehkä Turkan veto turhan kova vielä, että siinä olisi tainnut aika moni muukin jäädä vähän jalkoihin 12, 15, 12, 18, että toki 16D tuolta Santerille siihen myöskin, että First 904,47, että niin kuin Turkalle peukut, mutta pysytään silti sun maininnassa. Kova suoritus kovassa seurassa ja näköjään en ole tiennytkään, että näin nuoresta kaverista on kyse, että tämähän vain lämmittää isosti mun mieltä. No, tässä mietin sitä, kun yksi semmoinen aika kuuluisa ulkomaalainen nuori pelaaja niin kulki nimellä Jackpot tuolla. Kaikki tuntee ja osa tietää tarinankin, niin mehän voidaan tehdä sitten tästä Santeri Pajamäestä, kun hän on nuori sälli, niin hän voi olla vaikka sitten Pajatso. Kyllä. Pajamäki tyhjentää Pajatson tullessaan lavalle ja kyllä mä uskon, että mä haluan uskoa, että kun meillä on näitä hyviä junnuja, niitä tulee koko ajan joka puolelta lisää, niin mä uskon, että suomalaisille junnuille tulee tapahtumaan hyviä asioita tässä seuraavien kuukausien aikaa, koska se on niin laaja toi rintama, kun tulee tuolta taustalta. Joo, kyllä. Ja siis itse asiassa nyt mun on pakko sanoa, että nyt käsi pystyy täällä virheen merkiksi, kun en tunnistanut nimeä. Siis oli pakko tarkistaa. Ussa Jukka on mulle kyseisestä kaverista informoinut jo maaliskuussa. Ja kyllä niin kuin olisi pitänyt tunnistaa tämä nimi, kun olen nähnyt hänen pelejään aikaisemminkin. Niin. Mutta tämä virhe tällä kertaa suotakoon minulle, ja nyt Santeri on vieläkin kovemmassa syynissä tästä eteenpäin. Juuri näin. Hei, kukas sun nosto? No, me matkustetaan tällä kertaa junalla tonne pohjoiseen ja mennään yllätys Lapland Open kilpailuun ja sieltä löytyy mun tämän päivän nosto ja mä niin kuin alkuun en pitänyt oikeastaan tätä tietyllä tapaa mitenkään niin kuin yllättävänä, että näin on käynyt tuolla kisoissa, että on niin kuin tuttu nimi kisaympyröistä ollut jo pitkään ja jotenkin omassa ajatusmaailmassa ollut henkilö on
Ehkä olen pitänyt häntä ehkä kovempana pelaajana kuin hän tosiasiallisesti onkaan. Mutta rupesin tänään tutkaileen tekemisiä tuolta ja lauantain pääsarjassa valitettavasti jäi alkulohkossaan kolmanneksi ja putosi jatkosta. Ja sitten putosi B-puolelle sinne ja B-puolella aika hurjaa vetoa hävisi B-puolen kisassa yhden ainoan legin ja oli lähes 10 pinnaa keskiarvollisesti parempi kuin seuraava pelaaja, eli heitti ylivoimasti kovimmalla keskiarvolla ja sen lisäksi vielä reilusti kovemmalla keskiarvolla verraten omaan tasoitukseen. Ja me mennään naisten sarjaan ja vielä tätä täydennettiin kriketti pronssimitalilla sunnuntaipäivänä tätä viikonloppua ja sieltä tuli siellä 3-4 niukka tappio Kreivin Annelle 4-3, että oli lähellä, ettei päässyt kirkastaan sitä krikettifinaalissa, sitä kriketin mitalliakin. Ja mun nosto on tosiaan Johanna Kiviniemi ACDC. Tasoitus tällä hetkellä 511, naisten rankingin siellä 34. Ja nyt tosiaan P-sarja aika suvereenisti tuolla Lapland Openissa ja vielä tosiaan sitten kriketistä pronssia sunnuntaina, niin kyllä siinä on ihan hatunnoston arvoinen tekeminen. Äärimmäisen hyvää tekemistä ja hyvä nosto. On kiva niin kuin kuulla näistä onnistumista. Just se, että sä et ihan pääsi A-puolelle jatkoon, sitten sä menet sinne B-puolelle pikkusen ärsytettynä ja hoidat sen homman himaa vielä aika näytöstyyli, niin tässä me nähdään, että minkä takia se pitäisi olla se B-puolen kaavio aina. Joo. Ja miksi ei ikinä pitäisi isossa kisossa heittää suoraa kappia. Ei ikinä. Paitsi älipälis voi heittää, se on ihan fine, mutta muuten. Joo, mutta sehän onkin tavallaan sirkusta ja pelimuodot on kuitenkin niin pitkiä siellä, että silloin aika lailla se parempi aina paljastuu siitä keskinäisestä ottelusta, mutta eihän sekään tosiaan takaa sitä, että jos kaavio sattuu olemaan vähän erikoinen tai joku saa hullun suonenvedon, niin että ne kaikki parhaat välttämättä olisi siellä palkintopallilla. Että, siinä mielessä mä vähän kritisoin Allipälliäkin, että toki hieno tapahtuma, mutta ei siellä välttämättä, no maailmanmestari kyllä yleensä on aina kisojen paras. Se on ollut yleensä se kaava, mutta kyllä siellä välillä aika erikoisia nimiä näkyy palkintokorokkeellakin, jotka on sattunut pääsemään sinne onnistumalla oikeaan aikaan. Että tokihan se on tärkeintä, mutta joka tapauksessa. On se nyt on eri juttu, sinne kerätään pisteitä läpi vuoden ja se paikka täytyy ansaita siellä, niin se on aivan eri maailma. Joo, ja puhutaan isoista rahoista ja se on sirkusmeininkiä vielä kaiken lisäksi, niin ei voida vertailla edes lainkaan tapahtumia. Jätetään se tällä kertaa ulkopuolella. Joo, just näin. Toi mun maininta puolestaan tältä viikolta, niin jälleen kerran halun nostaa ton Malmin mestari DC:n, että heidän puolivuosittain järjestettävät karhun kaadot, niin tää on mun mielestä semmonen darts-perinne, mikä on osoitus siitä, että kerhon aktiivisuus ja tekeminen on nimenomaan niitä, mitkä luo sit jonkunnäköisiä pieniä omia varjokulttuureja, ja tämä Malmin mestareiden karhun kaato, niin ihan järjettömän hieno juttu. Nyt oli viikonloppu, oli tuplakarhun kaato ja sitten taas syksyllä on iso karhun kaato, et tätä lisää. Joo, kyllä näitä tämmöisiä erilaisuuksia kaivataan ihan selkeästi. Mä oon sitä mieltä, että se luo nimenomaan sitä kulttuuria. On, ja tossakin niinku noi mitaalit kaikki, mitkä tuolla on, niin ne on niinku tosi hienoja käsin tehtyjä juttuja, että siihen satsataan. Itse on henkilökohtaisesti sitä mieltä, että just tämmöiset karhunkaadon-tyyppiset spesiaalit, mitaalit, Turussa oleva Karvalakki Cup, missä voittaja saa Karvalakin, ja nämä niinku, ne on semmoisia spessumpia juttuja, niin niitä pitää spessummin muistaakin, että se, että jos sä voitat jostain darts-kisasta vaikka 70 €, niin sä vedät sillä
Helsingissä puolikkaan illan ja muissa Suomen kaupungeissa kokonaisen illan ja sulla on ihan kivaa, mutta niinku, ei sulla jää siitä välttämättä mitään. Sitten kun saat jotain kivoja pieniä pokaaleita tai palkintoja tai vastaavia kivoja muistoesineitä, niin jos ei kellekään muulle, niin ainakin omille lapsille voi näyttää, että kyllä tässä jotain tulee, kun heittää tikkaa täällä iltaisin kotona. Kyllä. Mukavia muistoja jää. Juuri näin. Joo. Ennen kuin lähdetään puhumaan noista kisaformaateista, niin puhutaan hetki. No ensinnäkin haluan sanoa kuitenkin, että en ihan välttämättä ole sitä mieltä, että nämä viime aikoina olleet somekikkelimittailut on hyvä asia, mitä suomalaisessa dartsissa jälleen kerran taas tapahtuu. Ja henkilöityy aika vahvasti niin kuin usein samoihin miakkailijoihinkin vielä kaiken lisäksi. Joo. Tämä on se kyllä. Hissu Hietalahden ihmisten puoluepätkä, että mie on trolli ja sitten painetaan menemään, niin joo, kiva, mutta ei pidetään nyt aikuiset ihmiset keskustelu fiksuna, mutta mennään siihen asiaan, että mikä eilen kirvoitti sitä keskustelua, niin kisailu kirvoitti sitä keskustelua, ja en mä muista kukaan sinne kirjoitti jostain yhdenvertaisuudesta ja tämmöistenkin testaamisesta, niin joo, siinä on ihan pointti, koska jos miettii tänään tullutta kisailun infoviestiä, joka löytyy kisailusivulta, niin se itse asiassa tuli eilen. Eiliselle päivättynä 21. päivä, mutta veikkaan, että tämän sosiaalisen median keskustelun kirvoittamana tämä on tänne saapunut, tämä uusi kisojen nimeämisohjeistus. Kyllä, niin nyt siinä oli, että sponsorinimi ei voi käyttää muuta kuin näissä isoissa ranking-kisoissa. Kaivetaan täältä tämä dokumentin nimi on kisojen nimeämisestä. Niin, hauska muuten, Kisailu.net ei halua mikromanageerata otsikointia, mutta toivoo, että kisajärjestöt huomioisivat tämän ohjeistuksen. Kyllä se nyt oli managerointi, kun kuitenkin käytiin muuttamassa se nimi mutta ootas vähän, nyt katsotaan. Mainostaminen ei ole sallittua, joten pidetään sponsorit ja yhteistyökumppanit pois tiedoista, jotka tulevat Kisailu.net etusivulle. Mainoskielosta huolimatta Kisailu.net sallii yhteistyökumppanin mainitseman kisan tapahtuman kuvauksessa ja infossa siististi ja maltillisesti. Kyllä. Ja SDL-ranking-kisojen varsinaiset pääyhteiskumppanit saa siististi näkyä tapahtuman otsikoinnissa. Eli otsikoinnissa ei saa näkyä millään muulla tavalla, mutta kun isoissa ranking-kisoissa se sponsori, niin nyt kun me ruvetaan katsoa tätä kisailua, niin täällä on aika paljon niin tämmöistä tavallaan mainosta, mutta ei alkoholimainosta. Eilenhän kyse oli myös jonkun verran alkoholimainoksesta. Se on tietysti se on hölmöä, mutta ilmeisesti siitäkin alettiin miakkailemaan. Mä nyt sanon, että mua ei kiinnosta niin kuin ihan hirveästi se miakkailu, ja mua ei myöskään kiinnosta se, onko Kukko Pils holitonta vai holillis, koska mä en sitä kuraa kuitenkaan juo. Se ei kuulu mun lempparijuomiin. Kukolla on parempiakin tuotteita. Minä tykkään Laitilan virvoitusjuomatehtaan tuotteista, mutta en kyseisestä brändistä. Joo, ja sitten niin kun ajatellaan sitä, että periaatteessa toihan olisi tosi helppo kiertää, että poistetaan se pilssana sieltä ja Laitilan Kukko Open. Kukon tikka taitaa olla aika vahvasti mukana järjestämässä tätä kisaa ja sen kotipaikka sattuu olemaan Laitila. Niin, eiköhän se sama mieleyhtymä tule joka tapauksessa. Kyllä. Tämä on vähän nyt sellaista niin kuin hiusten halkomista, mutta mä tiedän, että sulla on joku muukin niin agenda täältä tulossa aiheeseen liittyen.
Niin, no mut nyt kun ruvetaan katsoa, niin maanantaina 1, 2, 3, 4, 5. Maanantain kisoissa 5 on mainittu jollain lailla joku muukin kuin se järjestävä tikkakerho. Joo. Sitten Tietyllä tapaa kyllä. tiistai 1, 2. 3. Kyllä tässä kun lähtee laskemaan, että löytyy 4. Niin kuin, tässä ei tarvinnut käydä kuin 2 päivää tältä viikolta, niin tämä niin sanottu mainoskielto rikotaan. Joo, ja siis jatkuvasti ja koko ajan, ja siis tuolta voisi jopa nostella ihan yksittäisiä kisoja esiin, mutta mä en näe sitä järkeväksi, koska mun mielestä noi tietyllä tapaa kuuluu, ne kuvaa sitä tapahtumaa, ja mä en nyt oikein ymmärrä, että siis toki jos jotain lainsäädäntöä rikotaan, niin se on ihan selvä asia, että silloin nimenmuutokset pitää olla ja tehdä, että se pitää joutua sensuuriin. Mutta jos nyt heitetään näin, että aika moni kerho on nimetty kotiravintolansa mukaan esimerkiksi, ja tällöin tämä markkinointi on niin sanotusti kierretty, eli he saavat omaa anniskeluravintolaansa markkinoida omassa nimessään kisan otsikossa. Tai heittopaikkaa, ihan mitä tahansa. On tämä vähän mun mielestä nyt huono suuntaus, ja niin kuin, mä en oikein ymmärrä miksi. Että toki mä tiedän siis, tai sen, että hyvä sinällään, että puututaan, että kisa-alustastahan on kyse. Mutta ei se mun mielestä ole järkevää, että siellä ruvetaan niin kuin hiuksia halkomaan asioiden suhteen. Että sit jos on niin kuin selkeästi, niin kuin, kuten sanoin, että rikotaan esimerkiksi lakia tai hyvää makua, niin se on aivan eri asia. Mutta kyllä näihin kisan nimiasioihin puuttuminen, niin kyllä se on mun mielestä aika surullista, koska kuitenkin huomioidaan esimerkiksi se, että tuolla keskusteluissa Sandels Open ja Karjala Cupia ja ties mitä on ollut kautta maailman sivukisojen nimenä. Ja jos sitä kisaa ei saa sillä nimellä ilmoittaa, niin miten helvetissä se, anteeksi nyt ruma sanani kirosin taas, niin miten se sitten tehdään? Että pitää muuttaa sitten kisan nimi vai? Niin. Et jos on joku klassikkokisa, mikä on kantanut monta vuotta samaa nimeä, niin miksi se sitten nyt pitäisi tämän takia muuttaa? Koska tasan varmasti se ei niin kuin millään lailla, ainakaan darts-kansan piirissä en usko, että se mielletään markkinoinniksi, jos jonkun kisan, monta vuotta olleen kisan nimessä on joku tietty tuote. Joo. Ja ikävintä tässä oli se, että sitten kun tähän taisteluun haluttiin lähteä just tässä hetkessä, niin se saadaan näyttämään ihan eriltä, mitä se oikeasti on. Vaikka kuinka olisi perustelut siinä, että tässä ei ole mitään muuta kuin se, että siinä mainostetaan alkoholia ja sen takia me halutaan tämä kieltää, mikä on ihan järkevä perustelu. Mä en kiistä sitä perustelua, mutta kun miettii, miten paljon tässä keväällä on jo valmiiksi ollut vastakkainasettelua tietyn toimijan suhteen tiettyjen toimijoiden puolesta, ja sitten laitetaan ne vastakkain just tässä vaiheessa, niin jos se on saanut olla siellä tolla nimellä jo 2 kuukautta, niin miksi se pitää nyt sitten vaihtaa, kun mä oon aivan varma, että kukaan ihminen Suomessa ei ole niin tyhmä, ei voi olla niin tyhmää ihmistä Suomessa, etteikö se olisi tiennyt, että tässä vaiheessa sen muuttaminen tulee aivan varmasti aiheuttamaan
ihan järjettömän turhan somemyrskyn. Joo. Ja siis tää niinku tuntuu jotenkin, että niinku se kuuluisa oksa, millä useasti istutaan, niin sanotaan, että sahataan sitä oksaa alta, niin mun mielestä toi on se, että se valellaan pensalla ja lyödään tulitikkua sinne oksaan, joka on niinku vielä enemmän, niin mä en niinku kans käsitä tätä niinku toimintamallia, että jos tollainen säännös on, niin eikö sitten pitäisi olla kisojen ilmoittamiseen ennakkoseula, että ennen kuin se pääsee listalle, niin se kisa tarkistetaan. Ja siinä kohtaa, mutta se, että jos sinne listalle pääsee joku, toki sehän tuo ihan hirveän määrän lisätöitä palvelun tarjoajalle. Niin tuo. Mutta se, että jos sinne listalle tommonen pääsee, se makaa siellä viikkoja, niin siinä kohtaa, kun kisa alkaa olla ajankohtainen, niin siinä kohtaa ruvetaan puuttuun aiheeseen. Niin se on ihan varma, että siitähän seuraa just tommonen myrsky, mitä taas tuli. Ja tarvittiinko tätä? Tarvittiinko tällaista keskustelua, joka eilen oli? Siinä oli useita kymmeniä kommentteja jo eilisen illan aikaa. Sitten se aiheutti jatkopostauksen aiheesta. Niin tarvitseeko suomalainen darts tämän henkistä keskustelua? No mun mielestä ei. Toki mun täytyy nyt vähän olla häpeissäni, että saattaa olla, että me ollaan hieman lietsottu vastaavanlaisia juttuja eri tilanteissa, mutta joka tapauksessa niin ei. Tarpeetonta todellakin. Kun mietit, 35 jaksoa sitten me oltiin paljon kärkkäämpiä, mitä me ollaan nyt. Ja nykyään me jopa kerrotaan, miten me halutaan asioita kehittää, jos me ollaan jostain sitä mieltä, että joku asia on huonosti. Että syksyllä mä vaan kerroin, että mun mielestä maajoukkue on väärin perusten valittu, eikä me menty se enempää siinä asiassa niin kuin syvälle. Olin itsekin hieman naivimpi tapaus silloin. Nyt kun miettii, että me ollaan 35 jaksoa tehty, tupla ykköstä plus 1 bonusjakso, niin tässä ajassa on oppinut sen, että jos kritisoi jotain, niin silloin pitää antaa jollain lailla niin kuin kehitysehdotus. Mun kehitysehdotus on se, että jos teillä on hirvittävä tarve päästä niin kuin näpäyttää jotain ihmistä, niin tehkää se sille, että se ei näytä ainakaan siltä, että jotain ihmistä näpäytetään. Niin tai ehkä, ja sekin vielä, että vaikka kyseessä ei olisi edes näpäytys ja tapahtuu joku toimi, niin tehkää sekin sillä tavalla, että se ei näytä siltä, että se on näpäytys. Just näin, tämä oli se, mihin mä olin jatkamassa. Ja sitten, jos se ei ole näpäytys, niin sitten just niin kuin Hannu sanoi, älkää nyt antako sen tilanteen näyttää näpäytyksen, koska toihan ei näyttänyt miltään muut kuin siltä, että hei, pistä sormet tuon pulpetille ja mä lyön sua karttakepillä. Joo, kyllä. Semmoinen perinteinen 50-lukulainen kansakoulumeininki, niin viestintä, tämä taas niin kuin kulminoituu sellaiseen asiaan kuin viestintä, ja sitten mikä tässä on kaikkein surullisinta, niin aiemmin kisailun suhteen pysty käymään niin kuin dialogi, sä pystyt Facebookissa kirjoittaa kisailuun tähän ryhmään, että hei, mulla on tämmöinen ongelma, miten sitä korjataan, niin vaikkei kisailu vastannut siihen, niin joku kanssa dartsaaja auttoi sua. Sä sait aina vastauksia kysymyksiin. Ja se oli ihan järjettömän hyvä juttu. Nyt kisailu on poistunut Facebookissa sen lisäksi, että ne poistui sieltä, niin poistettiin koko se dialogi, mikä siellä on käyty. Eli sä et niin näe sitä vanhaa keskustelua, missä voisit sortata sitä tukea sun semmoisiin tilanteisiin, että mun ATK ei tänään toimi, mä tarvin jeesiä. Niin tää on poistettu sulta tää mahdollisuus. Sulla on yksi sähköpostiosoite, johon sä voit laittaa kyselyä, mutta siihen ei vastata päivystysluonteisesti. Esimerkiksi, kun tämä on niin kuin oma kokemus, mutta meillä on ollut kerran tosi kova kiire saada kisailukyykkäs kesken meidän jättikisojen, saada joku tuki niin kuin puhelimen päähän. Vastaus ei ole tullut sähköpostiin vieläkään. Silloin niin Veijo Viinikka vastasi puhelimeen.
Että hänet me saatiin kiinni ja hän osasi ohjata meitä oikeaan suuntaan, mutta se ei ole kyllä Darts-liiton toiminnanjohtajan tehtävä vastata lauantai yksittäisen kerhon pulmiin kisailuun liittyvissä bugeissa. Joo, ja varsinkin nyt kun tämä on vahvistettu, että tuolla kokouksessa, tästä muuten ihan hyvä aasinsilta hetken kuluttua tähän markkinointi- ja viestintäasiaan. Mutta joo, siis tosiaan se, että kun se on nyt vahvistettu, että Suomen Darts-liitolla ei ole minkäänlaisia immateriaalioikeuksia tähän kyseiseen palveluun, niin ei se todellakaan silloin ole Suomen Darts-liiton toiminnanjohtajan tehtävä tai ei kenenkään muunkaan Suomen Darts-liiton henkilön tehtävä vastata näihin asioihin, vaan se on silloin palveluntuottajan. Siis mun mielestä niin toi oli tyhmin ratkaisu ikinä poistaa koska siellä useasti tuli kysymyksiä, siis akuutteja kysymyksiä, ja apu löytyi jo niin kuin niiltä kanssakäyttäjiltä ilman, että siihen tarvitsi edes kyseisen palvelun tuottajan puuttua. Kyllä. Tämä on se, se yhteisöllisyys. Se vietiin pois nyt tässä. Nyt se aiheuttaa sen, että se sama keskustelu, kun sä et saa vastausta siitä sähköpostista välttämättä edes sama viikon aikaa. Niin, joo. Niin sitten se keskustelu käydään postauksissa suomalaiset dartsaajat ryhmässä. Joo, kyllä, just näin. Ja mun mielestä sinne se ei kuulu. Mutta se on ainoa väylä. Tällä hetkellä ikävä kyllä näin. Ja valitettavaa on vielä se, että sitten nämä keskustelut toki, joita siellä ehkä käydään, niin sinne ne hukkuu. Sinne tulee aika pirullinen määrä postauksia päivätasolla. Ja ajatellaan, että sinne ne hukkuu sitten postaukset, joidenka kommenttikentässä tai ylipäätään postauksessa voisi olla informaatio niille muille käyttäjille. Että tokihan näitä nyt on opetusvideoita YouTubessa kisailun käyttöön ja muita vastaavia, mutta niin kuin tavallaan siihen akuuttitilanteeseen, niin kyllä toi oli mun mielestä tosi hölmö ratkaisu. Et ymmärrän täysin, että toki se nyt varmaan harmittaa, kun saattaa puhelin huutaa Hoosiannaa, jos on jotain ongelmia päällänsä, kun kisailu laulaa ja sinne tulee keskusteluita, mutta se nyt varmaan on asia, mikä yleensä tämmöisessä palvelussa niin kuin vähän seuraa mukana, että siihen vaan pitäisi niin kuin valmistautua jollain tasolla sen palvelun tarjoajan. Tämä on huono muutos mun mielestä, koska ongelma ei ole millään tavalla informatiivinen ratkaisuuneen kenellekään muulle. Ei, ja sitten tässä on semmoinen asia, että jos ajatellaan vaikka hypoteettisesti, että jolla on suora puhelinnumero tälle kisailun tyypille ja niin suora puhelinnumero, että hän on jopa tallentanut sen sun puhelinnumeros omaan puhelimeensa, että hän todennäköisesti jopa vastaa sulle, niin ne kerhojen jäsenet on nyt eriarvoisessa asemassa niihin nähden, jotka soittaa lauantai-kisoista tuntemattomasta numerosta. Koska... Joo, kyllä. Ja siis, tai sitten vaihtoehtoisesti heitetään sellainen asia, että jossain kohtaa, kun on ollut tietyllä tavalla niin kuin, tukemassa kyseisen palvelujärjestelmän kehittämistä ja antanut sinne vinkkejä ja sitä kautta saanut itse vaikka henkilökohtaisesti kyseisen puhelinnumeron. Ja nyt sitten tietysti, kun ehkä on jonkunnäköistä arvostelua kohdannut täältä suunnasta kyseinen palvelu ja osittain varmaan ihan aiheellistakin arvostelua on tullut, niin ei mulla ole ainakaan mitään hyötyä, koska ei kukaan siihen vastaa. Laitan mä sinne puhelun tai viestin siihen kyseiseen numeroon, niin en mä sillä numerolla mitään tee. Niin, se... Mutta lähtökohtaisesti se, että joku tekee. Niin. Sen mä tiedän. Niin nyt siis kisailu on hyvä palvelu, mä en kiistä sitä. Mun mielestä on tosi paljon hyviä toimintoja, se on tosi hyvä palvelu. Siellä saa kaiken sen, mitä niin kuin dartsaajat tarvii Suomessa. Ehdottoman hyvä systeemi. Mutta millä nyt varmistetaan se, että kun se vertaistuki on kadonnut sosiaalisesta mediasta kanssadartsailta toisille, niin millä varmistetaan se yhdenvertaisuuden tapahtuminen
koska Darts-liitto edellyttää tämän järjestelmän käyttämistä omissa virallisissa kisoissaan? Joo, tämä on erittäin mielenkiintoinen kysymys ja tällä hetkellä olen kyllä 100% varma, että se ei ole tasaveroisesti kaikkien saatavilla se apu ja informaatio. Joo. Et toivotaan tähän parannusta. Ehkä sellainen on tulossa, koska jotenkin mun mielestä tämä näyttäytyy niin kömpelönä ratkaisuna nyt tämä sähköposti yhteydenottokanavaan siirtyminen, että jotenkin en ymmärrä, jos se on pysyvä vaihtoehto, että toivottavasti jotain on tulossa, mutta nyt ainakin mentiin pahasti alamäkeen mun mielestä. Hei, yksi asia, mä en viittinyt eilen ottaa somekeskustelukantaa enkä ota tänäänkään. Tämä on ihan siis kysymys. Mä toivon, että joku ihminen vastaa mulle, joka tietää varmuudella, mutta lasketaanko PDC Nordic Baltic turnaus Suomessa järjestettäväksi kansainväliseksi ranking-turnaukseksi vai ei? Se mua jäi mietittää, koska tästä väännettiin siis eilen joku, joka tietää. Mulla on mennyt tää kokonaan ohi, tämmönen keskustelu. Ei kun siellä vaan niinku kuitattiin Jompolle siitä, että Jompo järjestää kilpailevan kilpailun ainoan kansainvälisen ranking-turnauksen kanssa päällekkäin. Niin, totta. Niin mua alkoi mietityttää, että onko PDC Nordic Baltic kansainvälinen ranking, koska mä en tiedä. Mä oon oikeasti kiinnostunut, koska jos se on, niin silloinhan Suomessa on 2 kansainvälistä ranking-turnausta. Niin, joo, kyllä mun mielestä se on kansainvälisen tason ranking-kilpailu, vaikka onkin eri lajiliiton alla toimiva, että joku, joka järjestää sitä PDC Nordic Balticia. Nyt mä en halua vastausta niiltä, jotka ei järjestä sitä, että minun mielestä tämä menee näin ja näin, koska sillä ei ole mitään merkitystä. Mäkin voin sanoa, että mun mielestä repiävessat on ihan hemmetin huonoja ratkaisuja mökeille. Sillä ei ole mitään merkitystä, mä en ole rakennusala ammattilainen. Mä haluan niin kuin vastauksen niiltä ihmisiltä, jotka on järjestämässä tätä PDC Nordic Balticia. Miten teidät kategorisoidaan PDCn silmissä? Oletteko te kansainvälinen ranking-turnaus vai ette? Ja jos te ootte, niin jes. Ja jos te ette ole, niin jes siihenkin. Ei mulla ole niin kuin sen enempää kantaa, mutta mua alkoi kiinnostaa se. Koska pitäähän ihmisten tietää, että mikä status milläkin kisalla on, mihin ne osallistuu. Joo, pitää täysin paikkansa. Ja onhan toi nyt ihan tosiaan hyvä selventää. Mulla saattaa olla tähän joku informaatio olemassa, mutta edelleenkin parempi, että minäkään en ole järjestävässä organisaatiossa millään lailla mukana, vaikka jotain asioista tiedänkin, niin tähän olisi kyllä oikeasti hieno saada tyhjentävä vastaus ihan ulkopuolelta asiasta tietävältä taholta. Kyllä, koska se kiinnostaa. Ja me ollaan valmiit jakaa se tieto myös julkisesti tietystikin luonnollisesti, koska jos meidän kyselyihin vastaan, niin me ollaan täysillä messissä. Sitten vedetään kuperkeikka, mutta takaperin kuperkeikka ja palataan vähän. Kehuttiin tuossa, että Lapland Openissa, niin saadaan me sanoa Lappi. Jos se kisan nimi on Lapland Open, niin saadaan me sanoa, että se on ollut Lapissa. Kun joku jossain vaiheessa sanoi jossain mediassa, että Lappi ei saa sanoa enää. Aha, okei. Mistä syystä mä oon niin vanhakantainen ihminen, että mä tiedän mitään muuta nimitystä sille enää kuin Lappi. Tai vieläkään. Niin, Pohjois-Suomi. En mä tiedä, siis kun musta on tosi vaikea pysyä perässä tämmöisissä asioissa. Joo. Mutta joo, toi ei varmaan ollut ehkä se meidän isoin teema tähän asiaan liittyen. Mä otin selvää. Englanninkielisten ja ruotsinkielisten lappisanojen käyttö tulisi lopettaa kokonaan. Petra Laiti, saamelaisaktivisti. Lapland ja Lapland, eli 2 P ja 1 P, ovat kolonialistisia sanoja, jotka sisältää rasistisen ja halveksuvan nimityksen. Aha, okei. Okei, mutta Lappi saa sanoa. Jes, hyvä. Right. Eli jatketaan. Mut miten siis mun on pakko nyt tarttua tähän se, että jos mä lähden ulkomaille,
ja mä haluan kertoa jostain hienosta asiasta, mitä meillä on täällä pohjoisessa. Siellä on joulupukin maat ja kaikki muut asiat, niin se jos mä sanon ulkomailla Lappi, niin ei ne ymmärrä sitä, mutta jos mä käytän termiä Lapland, niin haloo. Siellä rupeaa useimmiten soittaa kelloja ja heti tulee joulupukit sun muut asiat. Joo, on sillä varmaan erinäisiä taustoja, mutta en mä nyt lähtisi tuohon. Mä tulen edelleen käyttää Lapland yhdellä ja kahdella peillä jatkossakin. Kiitos. Anteeksi. Miksi sä vois sanoa siellä, että we have this place called Land of Lappi? Aivan, joo. Kyllä. No, ihan sama. Lapland Open, vitsi, miten hyvä mieli mulla tuli siitä, mitä siellä Lapissa tehtiin viikonloppu. Toi on niinku kaikki sitä, mitä mä haluaisin, jopa viikkokisatasolla. Kaikkiin kisoihin. Toki se ei ole kaikkialla mahdollista. Ei tietystikään, se on selvä asia, mä ymmärrän ja tiedostan sen, mutta on muuten kanssa semmoinen, siis mutta on oikeasti ongelmallinen sana. Sitä ei pitäisi saada käyttää. Mä arvostan tosi paljon sitä, vaikka ymmärrän hyvin, että se ei ole mahdollista kaikissa paikoissa, niin tämä mitä siellä tehtiin, niin 30 makso se avoin sarja ja naisten sarja lauantaina. Sulla on koko päivän pelejä. Sä maksat 30, sä pelaat yhtä sarjaa ja siinä sarjassa sut splitataan riippuen alkulohko menestyksen perusteella. Sulla tulee ensinnäkin monta peliä poolissa alkuun. Yes, Mikko rakastaa. Mun stage name jonain päivänä, kun mä heitän älipällissä, niin mä oon Mikko Pooli Seppälä. Mutta siis Koivuniemen Mika on nimennyt mut tälleen. Okay. mut, ehkä ihan ansaitustikin. niin mä arvostan sitä poolimeininkiä. Ensin heitän poolit, sitten sen jälkeen lyödään jengi kahtiin, vähän niin kuin Ruotsissa, osa heittää A-sarjaa, osa heittää B-sarjaa, ja sen lisäksi ne niin kuin B-side oli lyöty aika kivat rahapalkinnotkin. Että tavallaan, millä tavoin huomioitiin sen ison massan maksamista? No sillä, että annetaan palkintorahoja myös sinne B-sarjaan. Eli nyt huonoimmat heittäjät niin sanotussa Pro-sarjassa eivät pelkästään rahoittaneet niitä parhaimpia heittäjiä, vaan ne pelas tosiasiallisesti jokaisella heittäjällä oli mahdollisuus rahapalkintoihin vielä poolien jälkeen. Hitto Lappi, te olette aivan mahtava. Kyllä. Ja haluatko kuulla muuten salaisuuden, joka ei ole edes salaisuus? Ja se ei ole salaisuus, koska mä oon sen kertonut tässä lähetyksissä jo aikaisemminkin. Niin, tämähän on pelimuoto, jota mä olen itse kilpailuvaliokunnassa ollessani ehdottanut vietäväksi Suomen Darts-liiton ranking-tapahtumiin, mutta se ei kiinnostanut, koska ongelmahan on se, että raha pitäisi palkintoihin löytää jostain muualta kuin osallistumismaksuista. Ja se ei ollut siinä mielessä kiinnostava. Surullista tahallaan, mutta tässä on esimerkki. Aika pirun kovat palkinnot, aika pirun paljon jengiä, Pohjois-Suomeen, mikä ei välttämättä ole se kaikkein en sanonut, niin Lappi-sanan sai sanoa, siis Lappiin. Mutta Lapland ei saa sanoa. Joo, just näin. Ja viedään tollainen kisa ja siellä on saatuna kovan luokan palkinnot, niin miten helkkarissa se ei voisi toteutua meidän ranking-kisajärjestelmässä ihan yhtä lailla? Niin. Niinku, miten se eroaa siitä, että niinku ACDC ja kumppanit pystyy järjestämään tämmöisen kisan, mutta sitten jos siihen liittyy Suomen Darts-liitto, niin kerho, joka järjestää ranking-viikonlopun, niin se ei pysty järjestämään sitä. Mä en niinku tajua tätä matematiikkaa. No en mäkään. Miten niinku sensei... miten tämä muuttuu tämä asia, jos sillä annetaan ranking-status? Miten sensei pystyy maksamaan pikkuranking-kisoissa 1 000 voiton pääsarjasta? Siinä matsissa, missä Ussa ja toi Teemu heitti, kun Teemu heitti 180, kun oli 186 jäljellä, niin miten pystyy? No sillä, että se homma ei perustu pelkästään niihin osallistumismaksujen kotiuttamiseen, niin sit kun sä saat tolla tavalla paljon jengiä lauteille, niin
sitä kautta sä saat sitten taas vähän kotiutettu takaspäin sitä. Ja jos nyt miettii, että näillä palkinnoilla, jotka ne lupasi, jotka oli pommin varmaan tulossa, kiitos yhteistyökumppaneiden, niin he onnistu kuitenkin siinä, siinä kinttalla tekemään plus-miinus-nolla tuloksen avoimesta sarjassa. Joo, ja sitten niin miettii sitä, että mun mielestä tämä on siinä mielessä hienoa, että toki voi olla mahdollista, että sponsorirahaa on saatu hyvin ja tästä on tullut hyvä kate myös järjestäjälle, mutta niin kuin lähtökohtaisesti mun mielestä toi näyttää siltä, että ton kisan tarkoitus ei ole saada järjestävän tahon kassaa kattamaan koko vuoden seuran darts-toimintaa, vaan että järjestetään hyvä kisa, siitä saadaan ehkä vähän kotiin päin, mutta ei kuitenkaan varmaan mitään toistakymmentä tonnia napsahtanut pussiin tosta järjestävälle taholle. Mä en ainakaan usko. Niin, voidaan ehkä esittää tällainen kysymys, että oliko Lapland Open pelimuoto, joka on oikeasti tehty pelaajia varten? Niin, kyllä mun mielestä se oli just niin. Ihan tasan just niin. No munkin Kilpailu mielestä. Tehty pelaajia varten, ei järjestäjää varten. Tää oli niinku siis silleen, että sä et tarvi lisenssiä, sä et tarvi mitään ekstraa. Tuu tänne, anna meille kyhnyä, heitä hito monta matsia. Joo, just näin. Ja tästä voidaan ehkä tehdä hyvä siirtymä. Sori, mä varastan vähän show, koska mä tiedän, että sä olit menossa ihan samaan suuntaan. Ja ei millään lailla niin kuin välttämättä isosti kritisoiden, koska tietynlaiset määräykset liittyy tähän asiaan. Kun meillähän on tosiaan nyt viikonloppuna tapahtumassa vähän erilaista darts-toimintaa. Ei tosiaan mitään huippuihmeellistä, mutta Isomäki Darts-festivaalihan on Porissa alkamassa itse asiassa huomispäivänä. Ja siellä heitetään ranking-kisoja Enersense Areenalla. Ympäristö tosi mielenkiintoinen, mutta siihen se sitten jäi. Niin. Siellä on ne samat suorat kapit, pro-sarjat, kaikki muu. Mitään muuta ei tehty eri tavalla. Et se vähän niin kuin mun mielestä se, että kun on kovasti, toki nyt tällä hetkellä pro-sarjaan 106 osallistujaa, se on hieno määrä. B-sarjassa 131 pelaajaa, naisten puolella B-sarjassa 26 ja naisten proossa 25. Ja etkoillakin on jo 49 pelaajaa just nauhoituksen tällä hetkellä, mutta mä vähän olisin toivonut, että tuolla oltaisiin viilattu hommaa vähän samaan tyyliin kuin tuo pohjoisessa. No joo, siis ensinnäkin kannustan kaikkia. Vielä tänään ehti ilmoittautua, tänään torstaina niin ehti ilmoittautua Isomäen darts-festivaaleille. Suosittelen kaikkiin menemään, jos tykkää heittää tikkaa aivan varmasti. Älkää heittäkö tatutikkaa, vaan siis niin kuin darts-tikkaa. Tatu on hyvä äijä. Se tekee tosi paljon hyvää tuossa niin kuin Pori Darts-klubissa. Täällä on niin kuin puitteet on mahtavat aivan varmasti. Jäähalli, on lavapelejä, on ilmeisesti jotain niin kuin ammattikuuluttajaa hoidettu mestolle, näin ainakin työkaverini kertoi mulle. Nyt just se, mitä sä sanoit, niin Pori, te pelaatte viikkokisanne pooleissa. Ja sitten kun te saatte ison darts-kilpailu, ison ranking-kisan, niin te teette ne samat asiat, mikä niin kuin erottaa teidät Suomen Darts-liitosta teidän arjessa, niin te teette ne samat asiat, mitä Suomen Darts-liitto, että lykätään suorat kapit, jos miettii, että huonolla esiintymisellä kisoissa, mä en sano huonolla tuurilla tai arpaunelta mitä, koska se, että sä häviät peliin, niin se on aina niin kuin sit susta itsestä kiinni kuitenkin loppuviimein, niin huonoimmassa mahdollisessa skenaariossa
B-sarjan tasoinen heittäjä, eli joka saa osallistua myös B-sarjaan. Ja jos se on vielä sen lisäksi seniori-ikäinen, niin se saattaa heittää 105 € 4 peliä koko viikonloppuna. Joo, se on aika kova hinta ja tästä ollaan aikaisemminkin puhuttu, että tämä toistuu edelleen. Ja siihen sitten päälle vielä, että tämä henkilö, jos matkustaa esimerkiksi vaikka 500 kilometriä suuntaansa kyseiseen tapahtumaan, niin kyllä sille yhdelle pelille tulee vaan ihan jumalaton hintalappu. Ja joo, moni voi sanoa, että vaikka se olisi pooli, niin sehän on vain 3 peliä. Mutta jaappa se hintalappu 3, niin kyllä se sille yhdelle pelille aika pirun paljon pienemmäksi tulee. Niin, ja siis Lapissa oli vähintään 4 peliä, kun jokainen pääsi alkulohkosta jatkoon, joko A- tai B-kaavioon. Joo, ja siis ennen kaikkea vielä se, että niinku poolien määräthän on niinku mietittävissä ja aikaa iso areena. No toki tietysti pelimuodot voi vaatia sitä, että tarvitaan lisää tauluja ja sun muuta, että ne nostaa kustannuksia. Mutta kyllä mä vaikka mä olen moneen otteeseen Porin toimintaa ihannoinut ja edelleen nostan hattua sille työlle, mitä siellä tehdään arjen tasolla, niin mä jäin vähän odottaa enemmän tästä viikonlopusta. Koska hei, sä sanoit sen muuten eilen hienosti, sori mä keskeytin. Et kun eihän toi Isomäen jäähalli joku S-faneille jotain. Ei se mulle sano yhtään mitään. Et se on glamouria ehkä porilaisille ja ulkopuolisille, jotka on S-kannattajia, mutta mulle se on jäähalli. Niin, nyt päästään siihen ytimeen, että tavallaan että tässä yritettiin ehkä liikaa myydä sitä, että tämä on Isomäen jäähalli, että tämä on se juttu. Mä ymmärrän porilaisia täysin. Mä ymmärrän, mä oon ollut itse Satakunnan viikon aitios katsomassa Lukkomatsia. Se oli ihan järjetön se meno sieltä. Mä ymmärrän sen. Mutta sitten kun ei meidän tarvi mennä Porista kuin 100 kilometriä tai 130 kilometriä etelään, niin siinä on jo 2 merkityksellisempää jäähallia joillekin muille kuin porilaisille, kun sieltä löytyy se Ääsuan areena Raumalta ja sitten löytyy Typhoni Turusta. Niin, sitten kun sä lähdet sieltä toiseen suuntaan, niin löytyy, en mä tiedä mitä Pori ja Tampereen väli on, joku reilu 100 kilsaa ehkä, sitä luokkaa. No on siinä nyt vähän reilu, mutta ei hirveästi eroa. Niin sieltä löytyy Hakamettää ja sitten löytyy Nokia-areena. Joo. Niin, ja nyt sitten tässä taisi käydä vähän silleen, että mietittiin sitä tilannetta sen kannalta, että hei, että Pori jäähalli, että jes, nyt on hieno jäähallivenue ja kaikkea, ja sitten on mainostettu eka kertaa jäähallissa, no Outokummussakin on ollut jäähalliskisat. Kyllä. Nyt kävi vähän niin kuin Matt Nickersonin kanssa, että siitä kaudesta ei jäänyt käteen kuin se irokeesi. Ja se mestaruus tuli myöhemmin. Ja nyt, kyllä. Mä korostan, Tatu varsinkin, kun sä kuuntelet meitä, mä arvostan sitä, mitä te teette. Te olette järjettömän hieno. Te olette Suomen ehkä tämän hetken paras kerho arjen työssä, päivittäisessä tekemisessä. Te olette ihan ylivoimainen suunnan näyttäjä. Mä toivon teille hyvää. Mä toivon, että kisoissa on paljon jengiä. Ja ennen kuin kukaan haukkuu mut somessa, yksi nimimerkki tykkää somea aina kirjoittaa, että miksei Seppälä ole siellä, miksei Seppälä ole täällä, niin mä kerron, että mä en ole sen takia tänä viikonloppu Poris, koska mä muutan mun puolison kanssa yhteen nyt tänä viikonloppuna virallisesti, niin se on mulle tärkeämpää kuin tikan heittäminen, mutta mä toivon porilaiset teille pelkkää hyvää. Ai siis noin vähäpätöinen asia jää dartsin ohitte sulle. Joo. Sä et ole vielä päässyt tähän lajiin siis sisälle ollenkaan nähtävästi, eli kyllähän häät siirretään dartsin edeltä, sehän on selvä juttu. Ja mä oon kuullut, että ei ole kunnon dartsa ennen kuin on 2 avioeroa tikan takia tullut. Okei. Kyllä. Mä en ole vielä itse sitten varmaan millään tasolla, kun mä en ole eronnut vielä avioeroa, ei ole ensimmäistäkään, mutta pistetään työn alle.
Ehkä mäkin saan sen statuksen tässä sitten jossain kohtaa. Mutta joo, siis samoilla linjoilla kyllä niin kuin tämä, mitä itse tässä on kyseistä kisasta sanonut, niin hatunnosto lähtee todellakin sinne Porin suuntaan. Eli niin kuin, mulla oli ehkä vain liian kovat odotukset alkuun sen suhteen, että nyt ne äijät, kun ne tekee arjessa, äijät ja naiset ja junnut ja kaikki siellä on mukana, niin kun ne tekee arjessa kovia juttuja, niin mä odotin täältä jotain räväyttävää tuohon ranking-viikonloppuunkin. Ja edelleenkin menkää ihmiset Isomäki-areenalle, Enersense-areenalle Isomäkeen Porin viikonloppuna. Siellä on nyt muuten hieno lukema. Just tässä katoin. Juniorisarja sunnuntai-aamuna kello 10, 28 osallistujia. Hieno määrä. On. Just näin. Mutta niinku, hyvä meininki, mutta vielä yksi naksu lisää, kiitos. Niin. Vähän silleen niinku, jos jostain porilaiset tunnetaan, niin siitä, että ne ei kumartele ketään. Joka ikinen lause alkaa aggressiivilla. Niin nyt tää on hyvä treeni. Tänä vuonna vedätte massiiviset ja upeat ja näyttävät kisat. Ja ensi vuonna tungette semmosen niinku Meriporin suurimman kuusipuun rungon kaikkien muiden ahteria näytätte, että me voidaan tehdä tämä myös näin. Joo. Ja kyllä mä niinku heittäisin tässä vielä vähän palloa niinku muillekin kerhoille, että laittakaa vähän hanttiin tuossa asiassa, että toki nyt tuolla Lapland seudulla oli Open, jossa vähän tehtiin asioita eri lailla. Ja sitten löytyy näitä pikkukisoja, missä tehdään asioita eri lailla, missä tulee se vähintään 2 peliä osallistumismaksulla ja silti siellä on 900 € voittajalle. Tämä on muuten mielenkiintoinen asia, koska se tulee rikkoon tämän Suomen darts-kentän ihan totaalisti tulevaisuudessa, mutta tänään me ei mennä siihen lisää, koska siinä menisi 2 tunti aikaa. Joo siis... Mutta hei, niin, kerro vaan, niin, mä keskeyttelen. Siis, mitä pidemmälle suomalainen darts menee, mitä kovempi tasoisia pelaajista tulee, sitä vähemmän alkaa olla merkitystä ranking-pisteillä, jotka vaikuttaa vain kotimaahan. Sitä enemmän alkaa olla merkitystä VDF- ja PDC-ranking-pisteillä. Joo, kyllä pitää paikkansa. Mutta hei, loppuun. Meillä on muuten jäänyt vielä yksi asia mainitsematta, niin kuin liittyen mitä seurata. Tuollahan nyt sattuu olen tommonen Eurotour 7-osakilpailu Dutch Dart Championship viikonloppuna ja Teemu Harjuhan lunasti sinne paikkansa Tallukan perjantaista ja siellä on suomalaisväriä taas isoilla lavoilla TV-kameroiden edessä. Tänään ilmeisesti, Teemuta siis kyselin, niin varmaan joskus tuossa 2 korvilla tulee kaaviot nähtäville, että sitä jäädään jännittelemään. Mutta vielä se viimeinen negatiivisuus. Päätetäänkö tällä kertaa negatiiviseen asiaan? Ei, ikinä ei päätä negatiivista. Mä keksisin jotain positiivista, kerro sä jotain negatiivista. Joo, kyllä mäkin. Ja siis periaatteessa se, että kun mulla on sellainen mielikuva, mitä mä olen saanut informaatio tuossa viime viikon tiistaina käytystä Suomen Darts-liiton kevätkokouksesta, jonne itse en valitettavasti päässyt paikalle, kuten totesin jo viime viikolla. Ja toki osallistuin siihen oman kerholaiseni kautta tietyllä tapaa, että käytiin asioita läpi. Ja siellä oli yhtenä teemana niin kuin tiedotuksen parantaminen. Ja hetkinen, nyt on kulunut 9 päivää ja kokouksesta ei ole nähtävissä tiedotetta. Onko se parantunut? Ei. Mua ahdistaa ihan kaiken, koska siis osa tietää asioista, kellä on suhteita, tietää mitä siellä on käsitelty. Ja yllätys, sosiaalisessa mediassa on ollut kysymyksiä ja näihin on jopa reagoitu, kuten esimerkiksi juuri tuolla niin kun nousi heti ensimmäisenä esiin se uusi tasoitus, mikä kisailuun oli pölähtänyt. Nythän siitä on kisailussa informaatio. Mutta silti jos Suomen Darts-liitto päättää tällaisen asian, niin eikö se tiedotus pitäisi olla meidän täällä sivuilla nähtävissä ASAP, eikä niin, että meidän maksettu tai siis ostettu
palveluntuottaja omassa formaatissaan uutisoi siitä kyllä, mutta me ei. Nyt ihan oikeasti tähän ryhtiä. Tuommoisen tiedotteen tekeminen ei voi kestää yli viikkoa. Piste. Siinä oli mun negatio. Nyt keksi äkkiä jotain positiivista, etten mä rupea kiukuttelemaan asiasta lisää. Ei oo. Ei. Mä oon tästä ja samaa mieltä sun kanssa, että se on niin ollut tosi huono se tiedottaminen, siihen kokoukseen liittyvät asiat. Mutta se on tavallaan niin kuin silleen, että onko tiedotus parantunut, niin ei, mutta onko tiedotus huonontunut, niin ei. Että tavallaan niin kuin, onko lasi puoliksi tyhjä vai puoliksi täynnä? Tuo oli hienosti käännetty. Mun on helppo yhtyä tähän ajatukseen nyt, että tiedotus ei ole mennyt ainakaan huonompaan suuntaan. Se on positiivinen asia. Kyllä. Tiedotus ei ole heikentynyt, niin mun mielestä silloin voidaan jollain lailla olla iloisia. Tosissaan ei löydy pöytäkirjoja. Löytyy ainoastaan 2024 pöytäkirjat Darts-liiton sivuilta, mutta se, mihin on kiva päättää, niin tänä vuonna on Hämeenliikunta ja Daltons Darts järjestänyt tämmöisen lukiokiertueen Tampereella, mikä oli äärimmäisen hieno juttu. Ensi vuonna laajentakaa tämä kyseinen kiertue koko Tampereen toisen asteen kiertueeksi, koska Tampereella on ihan järjettömän iso toisen asteen oppilaitos, Tredu muun muassa. Joo, niin kyllä. Vielä ne sinne mukaan, niin saa semmoista kunnon meni näytti olevan nyt jo. Siis tosi hieno homma, Dalton Darts teille ehdottomasti lakki päästä sekä Hämeen liikunta ja urheilulle. Tuo vaikuttaa hienolta tapahtumalta ja nyt vaan laajentamaan sille, että saa sinne myös sakkyn mukaan, niin hyvä tulee. Kyllä. Ja tuossa 1000 nuorta kaiken kaikkiaan taisi olla yli mukana tuossa kyseisessä kinkerissä, niin kyllähän se on aika huima luku, että tätä lisää. Että toki tässä tarvitaan nimenomaan ulkopuolisia järjestöjä, kuten Hämeen liikunta ja urheilu. Että niin kuin hatunnosto sinne ja sitten vielä, että Daltons ja liitto on ollut tätä mukana tukemassa. Sieltä tuli vähän kehnosti somen kautta löytyi video, mutta joka tapauksessa siellä oli hirveä meininki päällä ja huikeita juttuja, näitä lisää, nimenomaan näitä lisää. Kyllä. Hei, kiitoksia kuulijat oikein paljon. Tsemppii kaikille, jotka menette Pori heittää, tsemppii Teemulle ulkomaille. Ja sitten jotka ette mene heittää ja ei ole mitään tekemistä, niin on aika paljon kannettavaa kamaa, että muuttuu apua. ei vaan, se oli vitsi. Onneksi on paljon lapsia, niin voidaan niiden kanssa muuttaa. Mutta hei, kiitoksia kaikille. Kiitos. Moi moi. Tikan heiton mestarit, meitä ei voi harhauttaa. Asenne voittoon, niiltä yksi ja